Tuotannollis-taloudellisten syiden vuoksi irtisanottujen määrästä jotakin kertoo työministeriön tilasto, josta näkyy, että alkaneet työttömyydet, tämä luku on viimeisen 3 vuoden aikana vähän alle 20 000. No joo, tuohon mä nyt voisin sanoa, että onhan tämä niinku työnantajankin rooli muuttunut tässä näiden vuosien aikana tosi paljon. Ja meillähän on tullut BKT:n kautta niinku monta prosenttia lisää näitä niinku pitkäaikaistyöttömien vittu laittakaa paskaa. Pitkäaikaistyöttömien pitkäaikainen